Tämä on Metro FM. Valokeila. Valokeila. Toivottu vieraskin on paikan päällä, näyttelijä Iina Kuustonen. Tervetuloa. Kiitos. Sulla on vähän ollut kiirettä tässä, jos ajatellaan kokonaisuutta jo vuoden aikana. Pari pikku hommaa on ollut kyllä jo. Pari pikku prokkista. Eli tapahtumarikasta on ollut ja olisitko uskonut tuossa vuoden alussa, että kun nyt kesä on tulossa, niin sä oot näin monessa prokkiksessa samana ja sulla on alter ego, joka kanssa sitten vähän keikkaillaan. En siis, joo, mä just katsoin tämän levyn kautta ja mietin, että mä en ajatellut puoli vuotta sitten, että mä vedän tuommoista 6-vuotiaana eskarilaisena levytyssopimusta. Sitä saa mitä tilaa, niinpä. Kuten muistamme Riku Niemiseltä. Hän on varmaan myös tosi tyytyväinen ollut munamiehestä, kun hän on sitten kääpiönä liikkunut erilaisia keikoille. Ja nimenomaan tarvinnut avustusta 24H. Pieni muna pärjää tuolla yksin maailmalla. Ja sunkaan puhuttiin, että sulla sitten toi ryhti tuossa JP:ssä, niin tulee olemaan se, mikä varmaan vähän tuntuu, kun täytyy olla vaan vähän kyyryssä. Joo, kyllä se tuntuu, täytyy myöntää. Mutta ei se ihan niin paha, että ei kyllä ole munamiehen jälkeen mitään valittamista. No mutta osaat sä puhua niiden kanssa sitä lastenkieltä sitten, kun ne on silleen, että hei hei, tiedät sä sen, kun sieltä tuli sieltä pikkukakkosesta, tuli se yksi juttu, että mikä se oli, niin osaat sä vastata niille silleen ihan suvereenisti. Joo, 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 joo. Kyllä, joo. Kyllä mä ymmärrän. Mä oon niin jämähtänyt ehkä sinne 6-vuotiaiden tasolla, että mä omieni kanssa nyt, että se sopii tosi hyvin mulle. Mutta oliko tää nyt harkittu temppu sulta, tää putoushahmo, koska nythän sä voit ottaa kaikkia TV-sarjoja elokuvia niin kuin lapsena osaa. Totta, joo, kun mä alan lähestyä 30 ja alkaa roolit vähenee, niin voi aina tarjota, että mulla olisi tää, myös tää toinen 6-vuotias poika, että jos olisi jotain duunia kellään tarjolla. Toi on aika kova. Ja niin kuin sanoit, niin Jani-Petteri tosiaan ilmestynyt levy tänään, haittaako se? Kyllä. Tässä on sanonut lapsille varmasti suunnattu, mutta saako aikuisetkin tästä jotain irti? Varmasti. Siinä on mun mielestä toteutuu se sama systeemi kuin Putouksessa, että on lapsille ja aikuisille vähän eri vitsit ja eri jutut. Että siinä on kyllä huomioitu koko perhe, että mä toivon, että vanhemmilla kai meidän hermot, josta kuunnellaan yhdessä autossa. Lasten levy se on, mutta koko perheelle tarkoitettu. Ja tämä on tosiaan herättänyt ihastusta siis ihan joka puolella. Tämä hahmo, jos ajatellaan, niin aika monta hahmoa tuli Putouksesta nyt silleen, jotka on ollut tosi suosittuja. Että vaikka yksi valitaan, niin siellähän moni saa sitten semmoista omalaista suosioa. Mikä tässä Jani-Petteri sitten on se kaikista vaikein juttu, kun sun täytyy alkaa häntä esittää, niin onko se ryhti vai tarvitaanko se jotain muuta sitten, että sun tarvii päästä vähän latautumaan siihen hahmoon ennen sitä? No, siellä latautumiseen yleensä ei ole aikaa, että ne on yleensä niitä siivouskomeroita, missä vedetään vaan se viittaselkä ja tekaritsuuhi ja sitten mennään keikalle. Mutta ehkä vaikein juttu on se, että koska sen hahmon pitäisi tietää kaikesta kaikki, ja multa kysytään vaikka mitä lapset testailee erilaisia tietoja, kuten esimerkiksi, että mikä on Pirates of the Caribbeanin 3. osan ennen loppukohtausta on jossain luolassa tapahtuva asia, jotain, ja sitten pitäisi aina olla vastaus joka asiaan, mihin testataan, niin se on ehkä se haastavin, että joutuu itse perehtyä ja ottaa selvää aika paljon kaikista asioista ja paikkakunnista, mihinkin on menossa. Niin, se on kiva, että oletetaan, että sä oot kuitenkin niinku 6-vuotias, niin että sä tiedät kuitenkin, kun sä oot kerran esittänyt semmoista tietoviisasta pikkulasta, niin sit se on siinä. Itsepähän on pedannut tämän paikkani. Eli sulla on ilmeisesti semmoinen korvanappi sitten, mihin se olisi hyvä. Ja tulee kysymys, niin sä oot silleen, että ajaa, mikä on Islannin pääkaupunki, pieni hetki. Se on muistaakseni, nyt jotain. Se olisi ihan mahtava. Onneksi on Wikipedia ja Google. Ne on kyllä ollut ihan tärkeimmät avut tässä JP kanssa. Niin, JP käyttää varmasti niitä. Kyllä, joo, Wikipedia on se lempiosoite. Lempiosoite. Minkälainen esikuva tai esikuvia sulla on, jos ajattelet näyttelystä? Tuleeko jotain semmoisia, mitkä on vaikuttanut siihen, että mitä enemmän sä oot kasvanut näyttelijässä, sä oot huomannut, että toi ihminen on semmoinen, jota olisi kiva seurata? Kyllä Ritke Forrester on ollut mulle se suurin vaikuttaja. Et sen kuva oli jo pienenä mun vaaleanpunaisilla sydäntapettiseinillä. Ja mulla on Ron Mospinski edelleen olemassa. Ja mä olin itse asiassa täytyy myöntää, ihan laivalla risteilyllä katsomassa jopa Ritkeä. Että kyllä se on ollut se suurin vaikuttaja. Terveisiä. Mä oon aina ihmetellyt sitä, että mikä suomalaisia naisia oikein vaivaa, varsinkin tyttöjä. Jos ajattelen pienenä, niin esikuvana on semmoinen suhteellisen vanha mies. Niin, mutta se illuus on leikelty niin, ettei sitä tajua, että miten vanha se on. Aivan. Sehän se on pakko olla. Sitä asiaa mä en ole itse asiassa koskaan kysynyt keltään, että minkälaisia elokuvia sit näyttelijät katsoo, koska osa antaa semmoisen kuvan, että jos sieltä kysyy, jos mä kysyn sulta vaikka, että mitä elokuvaa sä suosittelisit tällä hetkellä? Niin sitten näyttelijät on sillä tavalla, että ne ei otakaan sieltä mitään kaikille tuttu, vaan ottaa joku taidepläjäykseen heittää niin siihen, että hei, mun mielestä tämä on tosi hyvä. Tämä on ehkä vähän tämmöinen uhkee, mutta nimenomaan. Miten on sun laita? No mun lempileffa on aina ollut Blues Brothers, että kyllä mä sen suosittelen.
edelleenkin kaikille katsottavaksi. Okei, no se on kyllä, se on niin kuin yleissivistykseen kuuluu jo, että näkee sen elokuvan. Aivan mahtava. Miten, kerro vielä tähän loppuun, niin minkälaisia prokkiksia sulla on tulossa? Onko jotain, mitä voi valottaa, vai onko kaikki valtion salaisuuksia vielä? Joo, valtion tarkoin varjeltuja salaisuuksia ehdottomasti, mutta ei oikeastaan, mä kierrän Suomea reppuselässä ja Viitan kanssa lasermiekka ojossa nyt noita keikkoja. Niitä riittää koko kesäksi? Niitä riittää joo, sit mä yritän vähän lomailla siinä välissä, mä oon tosi hyvä sanoa ei, muutenkin pitää huolta omasta vapaa-ajasta, niin mä pyrin siihen, mutta joo, lähinnä 6-vuotiaasta. Okei, kiitos siitä, että pääsit käymään täällä meillä.